Hyvät katsojat, siinä se on, nimittäin vuoden eka lahna. Come on! Uitetaan sitä vähän aikaa tuolla haavissa. Sitten päästetään se siitä menemään. Missään nimessä ei saa kääntää selälleen sitä. Se saa paremmin happea. Noin, nyt se virkos. Sitten otetaan se varovasti käteen ja päästetään Lasse Lahna jatkamaan elämäänsä. Sano jotain. Tilaa kanava ja tykkää videosta. Päästät sä mut nyt vapaaksi, kiitos. Joo, päästän. Sinne se nyt uiskentelee. Yes.